huippuvieras ollaan saatu, nimittäin ihan tuosta viereiseltä stadionilta ja varmaan täältäkin stadionilta tuttu Markus Halsti HJK:n puolustuksesta. Tervetuloa. Kiitos, kiva olla täällä. Kävelit tuosta treeneistä tänne, niin miltä se näytti meininki tuolla helteisillä kentillä? No ihan mahtavalta, onhan se upeeta. Toskin mä äsken kattelin taaksepäin omia muistoja. Miettii toi ilo ja toi huuto ja kannustaminen ja kaikki hyvät muistot tulee kyllä mieleen tästä. Että kyllähän tämä kesä, aurinko paistaa, mikä voisi olla parempaa? Sanois muuten, ja tuleeko vähän jälkikäteen ajatuksena, että vitsi kun mä olisin silloin niin kuin osannut ottaa, niin kuin, että toihan oli aika rentoa ja ei tiennyt vielä, mitä kaikkea on tulossa. Että tossa jos rankkarissa epäonnistuu, niin koko elämä ei mennytkään siinä, vaikka sä et ole tietysti koskaan epäonnistunut rankkarissa. No, on itse muutama tullut ja mielessä on erittäin hyvin. Mutta niin kuin sanoit, niin se kaikki, mitä kentällä tapahtuu, niin jokainen tekee virheitä ja niin sana oppii ja ei se niin vakavaa saa olla. Etenkin tuossa iässä, kun pelataan Hesäkappia, niin kyllä niin kuin se pitää olla ilo mukana siellä nautinto, vaikka ei aina voittoa tulekaan, niin onhan toi upeeta päästä niin kirmaamaan tuolla. Elämä on huoletonta ja aika kevyttä tuossa vaiheessa. Joo, just näin. Hei, meillä on itse asiassa kuva tuossa sun Twitter-sivuilta, voitaisiin ottaa tuohon ruutuun. Niin siellä on nuori Markus Halsti, minkä ikäinen oot tässä? Jaa, kuule, nyt laitoit aika hyvä. Jos mä nyt heittäisin 13, 14, voisiko aika lähellä olla? Aika määrätietoinen on tuo ilme tuossa. Niin no joo, kieli taitaa olla poskessa ja mitä kaikkea. Siinä on ihan... Kyllä mä veikkaan, että mä pallon voiti. Kyllä se näyttää siltä, että sä oot viimeistä ottanut vartalolla irti tuosta niin kaverilla. Joo, just näin. Ja Niemisen Jussi, jos mä en oikein muista kaverin, niin se katsoo siinä vieressä ja vähän, että mitäs tuo Halsti nyt meinaa. Mutta ootko lähtenyt hyökkäyksen kärkeen siitä rynnistä? Mä vähän veikkaan, että me ollaan kyllä nyt puolustamassa nyt niin kuin ihan omaa maaliin, että me oltiin topparipari tuohon aikaan. No joo, mielettömän upeat muisto. Olisiko tosikin ollut joku, onhan se joku ulkomaalaisen jengi, varmaan kuin brasilialainen joukkue taisi olla vastassa. Niin, että kuinka kovin juttuja ne oli silloin nuorelle pelaajalle. Ennen kuin oli mitään näitä maajoukkuekuvioitakaan. Niin... No olihan se siis, kaikki ne justiinsa, että eka aina sitä odotti vähän, että kuka ulkomaalaisjoukkue tulee lohkoon ja että mistä päin tulee. Ja se oli aina edensäkin odotti Hesäkappia, mutta sitten justiinsa, että sai tuommoisia pelejä, niin se oli kyllä mahtavaa. Päästä kokeilemaan vähän omia taitoja ja sitten sieltä monesti ihaili vähän sitä taitotasoa. Kyllä tosiaan se huomasi, että ainakin itse jäi vähän ehkä jälkeen pallollisesti kaikista taidoista. Niin, joo, tästä on paljon puhuttukin, että se valmennuskulttuurikin on jo erilainen, jos saat semmoisesta niin kuin hardcore jalkapallomaista Brasilia tai muuta, niin se niin kuin, onhan niillä se tietynlainen etumatka, vaikka ollaan me tässä niin kuin tietysti otettu sitä kiinni. Mutta sä oot pelannut monissa maissa, niin, kuinka paljon eroja on eri jalkapallokulttuureissa? Sä oot ollut Tanskassa, Ruotsissa, Yhdysvalloissa. Mikä on lähimpänä suomalaista? Jaa, no kyllä mä varmaan noista niin kuin valitsisin Ruotsin, että se on lähimpänä. Siis olet oikein siinä, että jalkapallokulttuureissa on ihan mielettömästi eroja. Ja jos niin kuin oikeastaan mietitään Amerikassa MLS, kun pelaisin, niin se on ehkä paras semmoinen sulatusuuni myös niin kuin jalkapalloisesti, koska sinne tulee pelaajia Etelä-Amerikasta, pelaajavalmentajia Etelä-Amerikasta, Euroopasta, kaikkialta maailmasta. Ja siellä näkyy tosiaan kohtaan ne niin kuin kaikki erilaiset taktiikat ja tavat ja tuomareitakin oli välillä vähän eri maista, niin kyllä siinä pelaajana vähän mietiskeli, että millä linjalla nyt tänään mennään. Mutta sitten taas itselle se just se on niin kuin rikkaus, sen jalkapallo se parasta on just se niin kulttuurien erot ja se rikkaus, mitä siitä tulee. Ja ainakin itse se on niin kuin erittäin kiahtovaa, että voi niin, kuin niin eri monella tavalla voi voittaa. Mitä sä opit muuten Yhdysvalloissa? Tuliko sieltä jotain uutta sun jalkapalloon tai just siitä kulttuurista tai... No kyllä mä varmaan, niin kuin, siis Yhdysvalloissa, jos jotain opin, niin on se työnteon. Mehän niin kuin skandinaavit ollaan sille aika lähellä amerikkalaisia, että me ollaan tottuneita tekemään työtä paljon. Ja me ollaan kentällä esimerkiksi, me ollaan kuuliaisia ja kuunnellaan, mitä valmennus sanoo ja totellaan. Mutta sitten Amerikassa se oli vielä ehkä vähän rankempaa, kovempaa. Amerikassa tietysti MLS:ssä se systeemi toimii niin, että ihan milloin vaan, vaikka sulla olisi sopimus, niin periaatteessa joukkue voi sanoa, että hei, me nyt vaihdetaan sut toiseen joukkueeseen tai että me niin kuin ei enää ei toimi. Että tietysti, se on aika tylyä, mutta sitten mikä se tekee, että sit joka päivä jokainen pelaaja haluaa oikein, siis se on niin kuin, vaikka tämä on vähän tämmöinen klisee, mutta jokainen päivä jokainen antaa kaikkensa ja se oli se, mitä mä sanoisin työntäjän määrästä ja siellä oli kaverit valmistautumassa 2-3 tuntia ennen reenejä jo, ne oli siellä jo niin kuin, että tänään mä tuun, kaikki on niin kuin se jalkapallossa, että itsekin pidän itseäni aina, että mä oon kyllä jalkapallolle antanut paljon ja jokapäiväisessä niin kuin arjessa aina keskittynyt, mutta kyllä ne vei sen vielä sitten ihan eri tasolle ja
siitä mä yritin itsekin ammentaa ja kyllä mä uskon, että mä siitä paljon opinkin. Aika mielenkiintoista. Ja kaikista pisimpään viihdyt sitten kuitenkin Malmössä 2008-2014 välillä. Ja nyt kohtaatte HJK:n kanssa. Joo. Malmö, minkälainen fiilis lähteä sinne suurseuraan ja entistä kotikaupunkiasi vastaan? No siis upea. Kyllä niin kuin muomat muistot tietysti Malmö ajalta, ne oli alkuun aika vaikea, että siellä sattuu kaiken maailman loukkaantumisia ja muita, mutta sitten loppuukohan tietysti ihan mielettömät muistot. Ja viimeisen kerran, kun on Malmö stadionilla ollut, niin oli Juventusta vastaan. Valitettavasti hävittiin se peli, mutta on ihan hyvät muistot jäänyt sinne ja nyt pääsee palaamaan niin on totta kai mahtavaa. Ja jotenkin niin kuin, että just se, että HJK, Malmö, Mestareiden liiga, karsitan peli, niin ne on ne niin kuin mun joukkueet ja kohtaa siinä, niin niin jos tämä nyt sit jää mun viimeiseksi vuodeksi jalkapallopelaajana, niin mikä siinä sinne, niin mennään ottaa hyvä tulos ja kotona sitten voittoa ja jatkoa, niin mikä se upeampaa. Huomaako nyt, kun vuosia kertyy, että sitä alkaa niinku arvostaa myös sitä, että tämä voi olla se viimeinen kausi niinku eri tavalla? Että miettiikö sitä tosiaan koko ajan, että hei, tämä voi olla viimeinen kerta, kun mä oon tuolla Malmössä, nyt niinku all in ja nautitaan tästä. Tuntuuko, että tuleeko vähän semmoinen, niinku, että mä en siis tiedä, vaikka sä ottaisitkin aina rennosti, mutta huippu-urheilu on aika raadollista, mutta huomaako jotenkin mentaalipuolella myös, että suhtautuu eri tavalla? Kyllä tuohon on pakko sanoa, niin kuin sanoin, että huippu-urheilu on erittäin raadollista ja se niin kuin sitä ymmärtää ehkä sitten vanhemmiten, että se on niin kuin kuuluu peliin. Ja kyllä mä uskon, että vanhemmiten sitä rupeaa arvostaa eri tavalla. Että kyllä mä voisin sen allekirjoittaa, että itselläkin toi se siinä, kun meni Malmöhön ja sitten siinä meni se 5 vuotta suurin piirtein, niin se niin kuin menee omalla. Ne kaudet vaan menee ohi. Sitten kun pääsee se yli 30 ymmärtää, että nyt joutuu ensinnäkin tekemään paljon enemmän työtä itse, että pysyy kunnossa. Se ei ole enää niin kuin tuntia kahta per päivä, vaan että pitää tehdä se 2 tuntia periaatteessa ennen reineen ja reinien jälkeen. Ja muutenkin sitä ymmärtää, että mikä siinä, että voit olla loukkaantumisia herkkimmin. Ja siis kaikki, niin vaikka mä en ihan hirveästi haluaisi miettiä, niin kyllä se sen takaraivo aina tulee, että tämä voi olla viimeinen esimerkiksi europeli, missä on. Tai no nyt meidänkin tapauksessa ei toivon mukaan ainakaan todellakaan ole, mutta aina voi tulla mitä vaan loukkaantumisia ja muuta. Ja kun ikä on 37, niin kyllä siinä vaiheessa voi sanoa, että jokainen päivä, mitä kentällä saa viettää jalkapalloparissa, niin on kyllä upea päivä. Ja mahtavaa, että on saanut pelata niin pitkälle ja tehdä tosiaan sitä, mistä todella tykkää. Onko sulla mitään semmoista niin kuin haavetta uran jälkeisestä elämästä? Että, tai jos sä et olisi ollut jalkapalloilija, niin tiedätkö sä yhtään, mikä susta olisi tullut? En todellakaan. Nyt on hyvä. En tiedä milloin tettiä mä oon joskus tehnyt työelämään. Sen verran onnekas on ollut, että mä oon saanut tätä upeata lajia kutsua ammatikseen. Nyt en tiedä kuinka kauan mä nyt oon ammatikseen tätä päässyt tekemään, mutta se mitä uran jälkeen tulee, niin on suunnitelmia on aika lailla vaikka mitä sit siitä konkreettisesti tulee, niin sen saa sitten nähdä. Itsekin vähän odottaa. Tällä hetkellä täytyy sanoa, että tuntuu niin kivalta pelaa fudista, että ja paikat on kuitenkin kunnossa, että kyllä sitä mielellä ehkä vielä niin kuin vuoden pari tässä pyrkii. Kyllä. Pyristelemään mukana. Kaikki on mahdollista. Ja sitä sanoi toi Linda Sandström ja Noora Herom, erityisesti Linda sanoi sitä, että silloin kun hän nuorena tyttönä oli täällä niin kuin koti-EM-kisoissa, niin silloin vähän ajatteli, kun ne tuli aika äkkiä, että tämähän nyt on tällaista, että tänne arvokisoihin mennään ja pelataan näitä tämmöisiä pelejä, niin sanoi just, että nyt niitäkin rupeaa niin kuin miettimään eri tavalla, että wow, nyt he on EM-kisoissa helmarit jälleen. Niin mites noi huuhkajien EM-otteet, niin millaisilla silmillä sä niitä seurasit? No totta kai eka kerta asiantuntijasilmillä, niin se oli vähän erilaisia, mutta kyllä mä niin kuin fanina ja tunnen pääosan pelaajistosta ja pääosan valmennuksesta, niin on ylpeys ja niin kuin, että tässä on itse oli mukana niissä yrityksissä ja aina epäonnistuttiin ja sitten vihdoin näki silloin töölöillassa, kun kaverit hoiti 3-0 Liechtensteinin vai miten se päättyi ja pääsi kisoihin ja nyt pääsi itse kisoja seuraamaan, niin olihan se upeeta ja totta kai nälkä kasvaa syödessä, että nyt toivotaan, että noi kaverit sitten pystyis vielä tuosta parempia saavutuksia vielä niin kuin MM:iä ja EM:iä tulossa ja toivot tietysti on myös, että nyt niin kuin uudet sukupolvet näkee, että ei se ole mahdotonta. Että noi äijät teki sen, ne oli kisoissa, niin miksei mekin pystyttäisi siihen. Kyllä. Ja toivon mukaan nautitaan siis, että Suomi on kisoissa sitten muutaman vuoden päästä taas kesällä ja jopa talvella nyt sitten Katarissa, mutta ei se helppoa.
Ja nuorilla jalkapalloilijoilla ja samoin varmaan jääkiekkoilijoilla tulee kanssa, että niillä ei ole sitä, ehkä sitä menneisyyden painolastia, että nyt nämä nuoret, nämä on nähnyt, että Suomi on EM-kisoissa, onpa vaikeita, niin kuin sillä tavalla, että sinne niin kuin mennään, että tavallaan ne tulee ehkä erilaisella myös sillä painolastilla niin sanotusti, että ei ole sellaista. Juuri näin, mulla on hauska kertomus tässä näin, meillä on nuorempi tytär, joka on fudis, tykkää erittäin paljon jalkapallosta ja HIK:ssa aloittanut nyt ja hän oli kotona katsomassa noita kisoja ja hän oli tokassut vaimolle, 5-vuotias Matilda, että jotenkin se meni näin, että kun Suomi pelaa aina noissa arvokisoissa, niin miksei ne lätkässä onnistu tähän näin. Ja vaimo laittoi sitten viesti siinä, että tästä huomaa sen, että uusi sukupolvi, niin niillä ei kyllä ole, niillä ei just tätä painolastia ole, niin kuin itse sanoit. Ja mä naureskelin kanssa itse, no se oli kyllä ihan hyvä lohkaisu, että periaatteessa niin hän on pelannut. Matilda nyt on 5 vuotta, niin, että aina se on niin, että se on ihan fakta. Että, tai no olihan tuossa yhdet kisat, kun hän just syntyi, mutta mutta joo, niin kuin sanoin, niin kyllä varmaan se painolasti, ja kyllä se näki nyt noista nykyhuhkaistakin, että, ja tiedän niin kuin henkkohteet, että ei ne niin kuin, et sä voi miettiä sitä, kun sä menet kentälle ja näin, niin kyllä sä mietit, että se usko on niin kova omaa joukkueeseen, että se mitä on tapahtunut, oikeastaan ehkä on opittu enemmänkin siitä, että ei pidetä sitä enää lastina, vaan pystytty niin kuin käsittelemään, ja tuosta joukkueessa, jos miettii, omalla maajoukkueella ehkä se vaikein paikka oli oltiin Islannissa ja johdettiin 2-1 ja sitten lopussa Islanti käänsi 3-2. Siitä joukkueessa on tosi moni pelaaja, vaikka oli kisoissakin. Ja varmasti tuommoiset kokemukset on sitten vaan niinku lujittanut sitä joukkueen ydintä ja sitä, etenkin sitä niinku tahtoa ja uskoa sitten tulevaan. Kyllä, hitsannut se vielä. Juuri näin. On mielenkiintoisia futisvuosia ja nyt ei muuta kuin terveitä ja menestyksekkäitä jalkapallovuosia. Niitähän voi olla vielä vaikka hurumykket edessä. No just näin, joo. Se on muuten jännä, kun kukaan ei kysy golffareilta koskaan, milloin sä lopetat, kun alkaa ikä lähestyä 40, mutta oliko toi vähän niin kuin semmoinen vinkki, että pitäisiköhän mun lähteä siihen? Eikö toi on aika hyvä. Kato, pallo silmä kuin pallo silmä, niin kaikki luontuu. Hei, kiitoksia oikein paljon, Markus.